Moi! Tervetuloa Einestroniikkaan, ohjelma, jossa puuhataan elektroniikan parissa ja syödään eineitä. Varsin luonteva yhdistelmä, jos multa kysytään. Tänään on se elektroniikka-osio vuorossa ja itse asiassa retroillaan vähän tänään. Rakennetaan semmonen härveli kuin Macintosh 2 SI. Ihan toivottavasti toimiva vekotin saadaan kohta käyttöön. Ja käydään vähän läpi, mitä se härveli on syönyt tai tulee syömään. Kasataan se. Toivottavasti katsotaan vähän, mitä sille pystyy nykypäivänä tehdä. Ja syödään sitten vaikka joku eines. Joo, käydään eka vähän läpi, mitä me tullaan sinne laittamaan. Me tullaan laittamaan sinne tietysti emolevy. Sehän on koko koneen pohja, tai lähinnä käytännössä siis koko tietokone on se härveli. Sitten laitetaan muisteja. Nämä on kaikki neljän mekan stikkejä. Laitetaan ne kiinni. Ja sitten meillä on tuuletin tai muuta piuhaa tarviketta, virtalähdettä. Ja sitten kajaria, kovalevyy, sitten tämmönen, minkä mä kerron kohta, mikä se on, ja mutteri ja sen sellaista. No niin, aloitetaan työskentely. Ihan ekana laitetaan tänne tää kajari. Naksahtaa sinne tuolla tavalla. Vedetään nämä johdot sitten tässä samassa kajarinipussa on myös sitten tää ledi. Se on vaan tuossa johdon päässä roikkumassa kauniisti. Laitetaan se noin. No se on ihan riittävän kauniisti. Varmaan hirveästi näkynyt, mulla oli vissiin kädet edessä, mutta sitten milläs me jatketaan, laitetaan seuraavaksi laitetaan emolevy, muistit, mä oonkin jo sinne laittanut etukäteen kiinni. Tässä on tämmönen hauska yksityiskohta, tässä ei tarvi ollenkaan ruuvareita. Eli tää menee ihan vaan tällä viisi. Se on siinä ihan varsin mukavasti. Ja tuolla kajarikin toimii, se menee vaan ihan suoraan liittimiin kiinni tällä lailla toi. Ei tarvita johtoa siihen hommaan. Sitten voitaisiin laittaa vaikka, otetaan kovalevy paikalleen. Kovalevyyn tietysti sitten se mielellään haluaa johtoja. Ja samaten virtaakin laitellaan. Noin. Sitten laitetaan. Tämä menee kans klipseillä kiinni, ihan vaan tolviisiin naksahtaa sinne. Emolevyn puolella kans, se meni siihen, toi menee tohon, noin. Sitten voitaisiin laittaa diskettiasema, Sonin valmistama 1.44 mekanen diskettiasema. Ja laitetaan siihenkin johdot kiinni. Siinä tulee virta ja Informa Cool pyörii samassa johdossa.
tähdätään tollain, se menee nätistä sen kummempaa väkivaltaa käyttämättä. Ja piuhan pätkä sinne, noin. Sen jälkeen me voitais laittaa vaikka toi virtalähde. Virtalähdekin on Sonin käsialaa. Tämmönen hauskan näköinen. Tämä hauskan näköinen, mukavan näköinen kompakti hässäkkä. Se menee kans naks. Se on siellä. Sitten laitetaan tuuletinta. Se on Canonin valmistama. Varmaan jonkun aikaa on mennyt, kun viimeksi olet nähnyt Canonin valmistaman tuulettimen. Tai en minä tiedä, voihan näitä näkyä tietysti vaikka missä. En ole semmoinen tuuletin harrastaja. Että... ja tämä tuuletinkin menee samalla lailla. Ihan vaan naks. Se on siellä. Ja sitten laitetaan... tässä on tämmönen härveli. Mä lupasin kertoa, mikä tää on, ja tää on... tää muuttaa tommosen BDS... ei BDS, vaan PDS slotin Nybass-slottiin. Ja tässä on mukana sitten matikkasuoritin tolle prossulle. Et saa vähän lisää ruutia sit semmosiin ohjelmiin, missä sitä voidaan hyödyntää. Kurja määrä ruutia. Ja tässä on sitten verkkokortti. Siellä on hauskan näköisiä liitäntöjä. Toinen on tietysti tuttu, mutta toinen on varmaan vähän vähemmän tuttu verkkokortissa liittimeksi. Tämä oli uusi juttu silloin aikana. Nämähän tosiaan sitten naitetaan vaan yhteen tämä kortti tuohon. Toi menee tohon. Toi menee tohon. Noin katsellaan, että se on... jes! Sitten vaan laitetaan tämä omalle paikalleen, niin se on tossa. Se oma paikka. Pikkusen joudun katsoa, ettei tehdä suuria virheitä. Ja asetellaan se kanssa hellästi, mutta varmasti sinne. Ja sitten kauniita ruuveja. Oi, mitä ruuveja. Tähdetään. Jos me löydettäis noin. Se meni sinne. Ja tää menee tonne. Jes. Sitten, onko meillä enää mitään, mitä tänne laittaa? Se on kuulkaa semmonen juttu, että se on valmis. Siinä on tietokone. Ei muuta kuin laitetaan tää vaan kiinni. Asetellaan se siihen ja... noin. Se olisi nyt siinä kasattuna. Mä laitan muutkin tilpehörit siihen kiinni, niin katsotaan mitä sillä voi tehdä. No niin, siinä se nyt sitten olisi kasattuna ja valmiina, niin ruvetaan kattelemaan, mitä sen härvelin kanssa voi nykyisellään tehdä. Puhtausnopeus ei ole ihan välttämättä sitä uusimpien SSD-levyjen luokkaa, mutta eiköhän me selvitä tästä, kun maltetaan odottaa.
No niin, siinä se olisi buutattu. Katsotaan vähän, mitä tää on syönyt. Semmoinen vekotin, eli yhteensä 17 megaa muistiin, kun meillä oli siinä emolevyllä oli se megan verran, ja sitten laitettiin 16 megaa stikkejä. Semmoinen kikotin 7.55 versio. Meillä macOS:sta tai System 7 taisi olla vielä nimeltään. Tässä ei korjatkaa, jos olen väärässä. Mitäs täällä nyt sit voi nykyään tehdä? Tällähän voi tehdä melkein kaikkea, mitä nykyaikaisillekin vehkeillä. Mutta pelaaminenhan se varmaan on se hauskin juttu. Muutamia on tänne laittanut lemmiksi. Se on klassikko. Kaikki varmaan muistaa lemmiksin. Tai on ainakin kuullut, jos ei muista. Jos on niin nuori, että ei ole lemmiksiä tullut pelattua. Tämä oli sitä suurinta viihdettä meikäläisen nuoruudessa, tämä Lemmings. Pelataan nopea leveli tosta. Kiinnittäkää huomiota sitten niin kuin ääni ja musiikkiin. Tämähän oli, kuulkaa, tämä oli hienoa silloin. Pistetään pojat kaivamaan. Ja vähän lisää vauhtia. Ne tulikin jo kaikki. No niin. Tehdään pikku jäynä. Mahtaisiko ne kerkeä juosta ennen kuin räjähtää? Just kerkes, yes. Hieno homma. Mitäs sitten? Joku toinen peli. Mikä tästä? Tämähän on aika hieno. Vimosen päälle. Test Drive. Kyllä kalpenee kaikki nykyiset autopelit tän rinnalla. Ai niin, katos. Tässä on vielä tämmönen. Kaksiväriseksi pitää muuttaa. Että voi pelailla. Ei hätää, tehdään se täältä. Heti kun vaan silmäni osuvat. Avataan se tosta noin, niin ei tarvitse tavata ihan jokaista riviä. Oliko se tuolta? Ei ollutkaan tietenkään, se oli täältä. Jes, sieltä oli. Pistetään tosta nyt sitten black and white. Kaksi väriä. Kerta kaivattiin. Sitten test driven kimppuun. Hyvä, tästä sais selvä. En tiedä, kuuluuko mikrofonin asti, päätä olla aika. Hei. Lähdetään tykittää. Jaa, mitkähän tässä mahtoi napit olla? Ai. No niin, se oli siinä se.
Elämiä edellä 4. No niin. Otetaan takaisin täydet värit, eli kaikki 256. Mut joo. Meillä oli sit se verkkokortti, mikä oli tosi uusi juttu. Varsinkin siis toi Ethernet-kortti. Vuonna miekka. Ja katsotaan seka. Pöhiseekö se vielä? Vai rikottiinko me se? Joo, kyllähän se toimii. Ai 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 ai. Mennäänkö internettiin? Ruoskitaan itseämme ja avataan Internet Explorer. Explorer 4.01. Lataa. Kyllä se sieltä ajan kanssa. Noin, loistavaa. Voidaanko olla iloisia? Ollaan internetissä. Saataisko me vielä ehkä jopa Google auki? No, kapsokki päällä, ei se haittaa. Tässä koneessa jos yrittäisi avata vaikka Ilta-Sanomien etusivua, voi olla, että savu nousisi. Sen verran kauan varmaan lataillisi. Eihän mihin se sitä laittaisi, en tiedä. No joo, tämmöistä vanhan koneen kanssa pelaaminen on hidasta, mutta tämmöistä mukavaa ajan vietettä. Ja tietysti ei ne liittyy tämmöisen koneen kanssa vahvasti sen takia yhteen, että tapanahan oli aikoinaan tosiaan pistää pelit latautumaan ja syödä vaikka vähän voikkuleipiä sillä aikaa, kun ne pelit sitten latautuu. Mutta joo, Googlessa 2016 melkein 30 vuotta vanha kone ja hyvin se vielä pörrää. No niin, tää oli tässä ja tämmönen kikotin tällä kertaa rakennettiin. Ensi kerralla jotain muuta, ehkä jotain muuta elektroniikkaa tai sitten vaikka Saarioisten kureläppä pizza arvostelussa. Kuka tietää, nähdään ensi kerralla ja kiitos kun katsoit. Moro! Tervetuloa elektroniikan pariin. Tänään ei jutella noista, tehdään vähän jotain enemmän basickiä. Mikä liittyy tähän harrastamiseen, eli... Jynssätään. Kottaraisen pönttö. Tehdään siitä kaunis. Nyt se on vähän likainen, kohta tulee lähikuvaa. Ruvetaan touhua, katsotaan, millainen me siitä saadaan. No niin, eli aika pahalta näyttää. Pikkusen tietysti on aika tehnyt tehtävänsä ja kaikennäköistä pikkulikaa löytyy. Tuolla on jonkunnäköistä tuommoista valumaa ja kaikennäköistä muuta epäsopivaa juttua.
tälläkin puolella. Eiköhän me saada tuota noin niin laitteesta ihan kaunis. Ja tossa sitten tietysti niille ihmisille, joita kiinnostaa, niin siinä on mallia, että mikä ja tietysti älkää hätäilkö. Kyseessä ei kuitenkaan ole ihan alkuperäinen härveli, vaan mäkin tos 512K ja tää on vielä se E-versio, elikkä suhteellisesti kohtalaisen tuore härveli. Mutta ei aloita sen häiritä. Ruvetaan vähän jynssää, niin saadaan siitä vieläkin kauniimpi. Eiks jes? Tapoja on tietysti monia, mutta mä koen, että tää on paras tapa. Elikkä ihan perus rätti, ihmessieni. Ruvetaan tekemään. Tätä me ei kyllä siivota millään näistä. Tää menee järeen talteen. Okei. Eli ei muuta kuin ruvetaan tekemään. Rätti sen takia, kastellaan vähän tätä, ei hirveästi. Ja ei tässä nyt kauhean mielenkiintoista mitään ole. Ruvetaan vaan tekemään ja jynssään, niin katsotaan mitä siitä tulee. Heti ensimmäinen veto, niin tulta näyttää. Kastellaan vähän tuolta, pyyhitään. Ja tämä ihmissienihän tekee vähän tuommoista harsomaista jälkeä, mutta se puhdistetaan sitten myöhemmin. Et ei me jätetä sitä tuommoiseksi, vaan sitten kun ollaan saanut nämä isommat pois, niin sitten pureudutaan tämänkin. Täällä laitteen päällä on tämmöset ritilät ja tähän niinku rättihomma ei pure, niin mä näytän mitä siihen käytetään. No niin, eli että sitten otetaan nää ritilät täältä, niin vanha hammasharja tässä tapauksessa, sähköinen hammasharja. Käydään läpi. Tuolla kans. Ja siinä on kans vähän isompi murhe. Se lähti siitä. Noin. Juu. Tää on ei tää huonossa kunnossa oo kuulkaa ollut ollenkaan. Tää kaveri, jota mä tän ostin, niin se on pitänyt hyvää huolta kyllä
Että ei siinä, mutta hei, täydellisyyteen pyritään. Niin, eiköhän me kuitenkin putsata kaikki, mikä on putsattavissa. Tossa on kans vähän tommosta tekstuuria, niin hammasharja on hyvä näihin hommiin. Ja myös sitten niin vaikka ei oskaan tämmöstä rakennetta tässä näin, niin hammasharja se myös toimii semmoisen ihan hyvänä perus tämmöisenä niin kuin, miten nyt tämän sanoo, ei hiekkapaperina, mutta siis pikkusen hioo sitä pintaa. Ei tuho sitä laitteen pintaa, mutta sitten kyllä liika siihen reagoi. Vaikka se ei näyttäisi ihan puhtaalta, niin yllättävän paljon saa kato tehtyä. Tossa esimerkiksi ei tarvita voimaa, tarvitaan harjaksia ja noin. Noin. Jes, sitten tämä panna taas fokusta. Tämä kylki on kanssa, kostutetaan hieman, käydään läpi. Ja tuolta näkee. Jaha. Käydään läpi. No. Sillä lailla. Peruspuhdistus tehty. Yksi nurkka enää jäljellä, eli pyyhkästään. Tuossa on jotain vähän järeämpää kamaa tuossa. Noin. Sekin on vaan muisto enää. Sillä lailla saatiin ihan siistin näköinen kottaraisen pönttö. Niin kuin lempinimen on saanut. Ei muuta kuin eiköhän me kokeilla toimikse vielä. No niin. Nyt meillä on meillähän on tietysti näppäimistö ja hiiri on tietysti aivan likaisia, mutta se on eri video, kuinka niitä putsataan. Tietää, mutta laitetaan kiinni ja aikaa ennen. Mitä kaikkea? Mistä kuinka kaukaa lähdetään hakemaan? Aikaa ennen USB-tä, aikaa ennen ADP-tä, aikaa ennen kaikkea. Tämmöisellä puhelintöpselin näköisellä jutulla kytketään näppis tuonne koneen etureunaan. Ja sitten kohta ihmetellään, että tapahtuuko mitään.
Eiköhän me katsota, miten se buuttaa. Levykettähän se kaipaa. Annetaan sille se. Tämmönen. Ja noin on käyttis ladattu. Montako sekuntia meni? Homma selvä. Katsotaan, tuolla taustalla näkyy tommonen härveli. Sen nimi on E-Mäkki. Niin kokeiltaisko kauan sillä kestää? Odotellaan, odotellaan. Sieltähän se pikkuhiljaa lähtee latailemaan käyttistä ja boom! Siinä se on. This thing is screaming. Niin kuin Steve Jobs tykkäs sanoa aina julkistamistilaisuuksissa. Se puuttas kans. Ei siinä. Mutta mä veikkaan, että jos puhutaan pelkästään buuttausnopeuksista, niin tää härveli voitti. 8 lukua. Se oli tietotekniikkaa silloin. No niin, semmoista se on. Retroharrastajan arki. Tärkeimmät työvälineet tietysti on ratti. Ja näitä ihmesieniä. Ja näitä saa vaikka mistä. Nämä on äärimmäisen hyviä välineitä. Loistavia. Ja tietysti sitten käytetty, tai ei tarvitse olla käytetty, mutta hammasarja. Niillä tehdään ihmeitä. Ja koska tämä on enstroniikka, niin kun on harrastanut näinkin paljon kuin nytkin harrastettiin, niin sitten on hyvä aina syödä Atrian tällä kertaa lihapullat ja muusi. Ja fiilistellä sitten vaikka pelien parissa. Tämmöistä tällä kertaa ja seuraavalla kerralla taas jotain uutta. Voit arvata, todennäköisesti liittyy Macintosheihin tai Einesruokkiin jollain lailla. Kiva kun katsoit ja kiitos siitä ja ei muuta kuin ensi kertaa.